Autoilu kallistuu, ruoan hinta nousee, asuminen ja sähkö ovat yhä kalliimpia, pullon korkit ja pahvipillit aiheuttaa juodessa ongelmia, tuulimyllyt rumentavat mökkimaisemaa. Näitä kaikkia kohonneita kustannuksia ja arkeen tulleita hankaluuksia on yhdistänyt se, että niihin on ollut vaikuttamassa ilmastonmuutoksen torjunnan takia tehdyt poliittiset päätökset. Tällä viikolla vihervasemmisto ja osa mediasta pillastui, kun perussuomalaisten puheenjohtaja Riikka Purra sanoi, että Suomen tulee höllätä hiilineutraalisuustavoitteestaan. Suomella kun on tavoitteena olla hiilineutraali jo vuonna 2035, kun esimerkiksi Euroopan unionilla sama tavoite on vuodessa 2050. Tavoite olla hiilineutraali tarkoittaa käytännössä sitä, että Suomen pitäisi vuonna 2035 päästä ilmaan hiilidioksidia vain sen verran kuin hiilinielumme, kuten metsät ja suot, sitovat. Riikka Purra ja perussuomalaiset ovat esittäneet, että Suomen tavoitetta lykättäisiin. Purra sanoi tällä viikolla seuraavasti. On äärimmäisen typerää pitää kiinni vuoden 2035 hiilineutraalisuustavoitteesta, koska sitä ei saavuteta. Hän totesi, että viimeinkin myös metsäteollisuus haluaa avata ilmastolain ja totesi, että aiemmin tätä mieltä oli MTK eli maa- ja metsätaloustuottajien keskusliitto. Purra totesi, että ei ole mitään järkeä pitää poliittisen arvovallan vuoksi kiinni yksittäisestä vuosiluvusta samalla kun maailma menee toiseen suuntaan. Purra on tietysti oikeassa. Tähänkin asiaan pitää saada terve järki takaisin. Ilmastonmuutoksen torjunta on muotiaihe. Vaikuttaa siltä, että monelle se on jopa tapa näyttää, kuinka hyvä ihminen minä olen tai kuinka hyvä puolue me olemme, kun huolehdimme tästä asiasta. Vaikutuksilla ei sitten tunnu olevan niin väliä. Tärkeintä on, että tehdään kunnianhimoista ilmastopolitiikkaa. Joskus näyttääkin siltä, että tavoite on enemmänkin kerätä kunniaa kuin tehdä oikeasti viisaita päätöksiä. Samaan aikaan tämän villityksen kanssa eriäviä mielipiteitä ei ole juuri kuunneltu tai edes hyväksytty. Ilmastopolitiikan kritisoijia on haukuttu tieteenvastaisiksi ja vaikka miksi. Purra muistutti, että perussuomalaiset on olleet vuosia ainoa voima, joka on ollut sitä mieltä, että Suomen tulee löysätä tavoitteestaan. Kaikki muut ovat menneet villitykseen mukaan. Suomi voi olla luonnon- ja ympäristösuojelussa edelläkävijä ja suunnannäyttäjä, ja sitähän jo olemmekin, mutta ei siinä pidä mielettömyyksiin mennä. On täysin typerää köyhdyttää kansalaisia, kurittaa yrityksiä, ajaa teollisuuden sijoitukset muille maille vierahille ja romuttaa kotimainen maatalous ja huoltovarmuus. Jos liian tiukoilla ilmastotavoitteilla ajetaan teollisuutta ja tuotantoa pois Suomesta ja Euroopasta, ne todennäköisesti vaan siirtyvät sinne, missä päästöt ovat entistäkin suuremmat. Samalla köyhdytämme itseämme. Yritysten ja samalla myös päästöjen ulkoistaminen ulkomaille on siis äärimmäisen lyhytnäköistä päätöksentekoa. Päätöksenteossa pitää aina muistaa, että vaikka Suomi pysäytettäisiin kokonaan, se ei vaikuttaisi yhteiseen maapallon ilmastoon millään tavalla merkittävästi. Olennaista on saada suuret saastuttajamaat kuriin. Ilmastonmuutoksen torjuminen on ollut viime vuosina politiikassa tosiaan muotiaihe, ja siihen on lähes kaikki lähteneet kyseenalaistamatta mukaan. Ilmastotavoitteiden takia on esimerkiksi otettu käyttöön polttoaineiden jakeluvelvoite, joka nostaa bensa- ja dieselin hintaa. Hyvä, että hallitus on löysännyt siitä. EU:n tuleva liikenteen päästökauppa taas valitettavasti nostaa polttoaineiden hintaa merkittävästi vuodesta 2027 alkaen. Kotimaista turvetuotantoa taas on ajettu alas, vaikka turve on hyvä, toimitusvarma ja kotimainen, hitaasti uusiutuva lämmön ja sähkön lähde. Turvetta tarvitaan myös maatalouteen, kotimaisessa ruoantuotannossa, kuivike- ja kasvuturpeeksi. Myös maatalouden turpeen saanti on vaarantunut turvetuotannon kutistumisen myötä. Tilalle on rakennettu tuulivoimaa, jonka saanti on epävarmempaa ja joka jättää myös ympäristöön varsin näyttävät jäljet. Suomalainen ruokahan on tutkitusti maailman laadukkainta. Suomalaiset maanviljelijät tekevät sydämestään todella hyvää työtä. Silti maataloutta on jatkuvasti kuritettu yhä lisääntyvällä sääntelyllä, byrokratialla, joka uuvuttaa ja lisää rahanmenoa. Maataloutta on leimattu päästönlähteeksi, vaikka kukaan meistä ei elä ilman ruokaa.
Jos ajamme suomalaisen maatalouden alas, mitä syömme, jos rajat menevät kiinni eikä ulkomailta voi tuoda riisiä ja soijaa? Meidän tulee päinvastoin vahvistaa kotimaista maataloutta. Ja ennen kaikkea sen takia, että suomalainen ruoka on puhdasta, terveellistä ja lähellä tuotettua. Korona-aikahan moni havahtui siihen, miten tärkeää on, että meillä on ruokaa omasta takaa, mutta nyt nuo opit tuntuvat äkkiä monilta unohtuneen. Huonosti käy myös, jos rajoitamme Suomen metsien käyttöä. Suomessa puuston määrä on vuosikymmenten aikana kokonaisuudessaan vain entisestään lisääntynyt. Metsäteollisuus on ollut ja on edelleen koko Suomen talouden perustaa. Se on tuonut meille valtavasti hyvinvointia. Metsien käyttöä ei pidä rajoittaa, sillä Suomessa jokaista kaadettua puuta kohti istutetaan keskimäärin 4 uutta taimea. Suomessa jos missä metsien käyttö osataan. Siksikin on hullunkurista, että EU on halunnut suitsia nimenomaan Suomen metsien käyttöä. Brysselin byrokraatit haluaisivat tehdä Suomesta hiilinielureservaatin ja hiilivaraston, kun heidän omat maansa ovat hakanneet metsänsä jo ajat sitten, eivätkä ole huolehtineet uutta puuta kasvamaan tilalle. Pitää muistaa, että kasvava puu sitoo hiiltä. Kun puu kaadetaan ja siitä rakennetaan vaikkapa hirsitalo, hiili jää siihen varastoon. Kun tilalle istutetaan uusia puita, ne kasvaessaan sitovat lisää hiiltä. Tämä on viisasta toimintaa. Perussuomalaiset ovat kritisoineet Suomen hiilineutraalisuustavoitetta jo vuosia, mutta muilta ei ole juuri tullut vastakaikua. Yhdessä on toisteltu mantraa ilmastopolitiikasta. Katselin muuten tuossa vanhoja vuoden 2023 eduskuntavaalien vaalikoneita, kun aiheesta kysyttiin silloin. Olin samaa mieltä kuin nytkin. Suomen tulee höllätä tavoitteista. Suomen kovempi tavoite ei hyödytä ketään. Yle julkaisi tämän viikon maanantaina jutun, jossa nykyisiltä kansanedustajilta kysyttiin, pitääkö Suomen luopua tavoitteestaan olla hiilineutraali vuonna 1935. Kyselyyn vastanneista kansanedustajista 33 oli sitä mieltä, että Suomen pitäisi luopua tuosta tiukasta tavoitteesta. Heistä 28 oli perussuomalaisten kansanedustajaa, 4 keskustan kansanedustajaa ja 1 kokoomuksen kansanedustaja. Ei yhtään SDP:n, vasemmistoliiton tai vihreiden kansanedustajaa, jotka olisivat olleet valmiita höllentämään tuota tavoitetta. Tuossa tiukassa tavoitteessa pysymistä taas kannatti 83 kansanedustajaa ja heistä 29 oli SDP:n, 21 kokoomuksen, 9 keskustan, 9 vihreiden ja 1 perussuomalaisten kansanedustaja. Olisikohan lehti nyt kääntymässä? On täysin nurinkurista keskittyä epäolennaisuuksiin samaan aikaan, kun Venäjän toimet lisäävät huolta huoltovarmuudesta ja Euroopan puolustuksesta. Siinä tuntuvat pillit ja pullonkorkit aika pieniltä murheilta. Meidän tulee nyt vahvistaa kotimaista ruoantuotantoa, kotimaisen energiasaatavuutta ja suomalaisten yritysten pärjäämistä. Kun suomalaiset yritykset vievät laadukkaita ja ympäristöystävällisesti ja eettisesti valmistettuja tuotteitaan, kuten puunjalostuksen tuotteita, ulkomaille, siitä kiittää niin ilmasto kuin maamme talous. Maanpuolustustahto paranee, kun suomalaiset kokevat, että heitä ei rasiteta turhanpäiväisillä kunnianhimon takia tehdyillä ilmastotoimilla. Meidän tulee suojella ympäristöä, mutta sellaisilla toimilla, jotka ovat oikeasti vaikuttavia. Tässä Suomen tulee olla edelläkävijä, ei kunnianhimoamisessa.